Ruotsista. No nyt se tulee, hyvä. Long time no see, Venture bonus. Plus 16. No 16. Sitten ei muuta kuin joku ikuisuusponari ja 7 miljoonaa, kiitos. Sieltä ensimmäinen, nice. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Ja 18. Nyt äkkiä yli tosta 3-4. Toi 3-4 on jotenkin niin nihkeä määrä, että monesti mulla jää tohon 3-4. Nyt ei jää. Oisko päivän ensimmäinen Go Gift Cardin jako? Ai, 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 ai. Hyvä, hyvä. Oikein bueno. Nyt on aika kiva startti. Hahmottaja, se sopii. Kiitos. 2 töistä. Anna vaan lisää. Sillä lailla, on semmonen plus 80 spinnin jäljellä. Se on ihan okei. Petski tässä, terve. Ois se Wildline kyllä ihan perhana hieno. Hyvä. Oi, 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 mä kattelin alaspäin vain, huomannut sen, että ylös tulee linjaa. Nice. 64x. Ollaan jo 150x:ssä. Jop. Ei vielä. On se siinä. Hyvä, hyvä. Wildline on 8000x. Ja 16 lisää. Nyt on spinnejä, nyt on spinnejä. Kyllä jos tälle ei 300x mennä, niin on kyllä aika tuhnu. Tuhnu tää loppu. Wildeja vaan alkuun just, se on aina hyvä lähtö. No ei tietysti näillä spinneillä ei sinne 300x mennä. Muutama dead spinni toho. Joo, pitkästä aikaa edes voitto. Yli 200x mennään. Anna lisää. 5. katterin retriggeri, okei? Okay. Se olisi jo pari tonttua. Otetaan 20x ja ollaan 300x. Tuleehan se nyt helposti. Parikyt rundia aikaa. No sehän nyt on automaatio, että se tulee. No sehän on melkein täynnä jo. Ruoreja, ruoreja. Hop, hop, hop. Ei, ku 2. Kamaa lisää. No se on siinä, 300x täynnä. Päivän ensimmäinen GoGifti sieltä lähtee jakoon tämän jälkeen. Hyvä, hyvä. Ja retriggeriin. Ja 20 spinniä, kiitos. No käytännön 12. 12 käytännön 20. Moro japaa. No joo, otetaan. Hyvä. 32x. Ei. Jop! Ei vielä. 14 rundia jäljellä. Tuleehan sitä nyt vielä. Kyllä yli 100 pitää mennä. Pakkorako. Ja sieltä ei vielä.
No, se on ihan hyvä rundi. Kolme, neljä, viis. Höp, höp! Älä jätä tähän. Anna lisää. Hyvä, hyvä. Ja sit parikytä. No 16, hyvä. Ei tarvis tulla blokkaa siihen. Ja on se siinä. Hyvä, hyvä. Miksi tämmösiä spin-ponareita ei tule koskaan, kun vedetään 50 petillä? 18. Otamme vastaan. Yli 100 spinnin ponari. Oikee hyvä. 500x täynnä kohta. Tää on loistava novomatikki. Tää on aivan ihana. Hyvä. Yli 500x. Kaksikymmentä kahdeksan rundia vielä jäljellä. Lisää vaan, lisää vaan. Ei. Tilanne vaatii kolme nopeita spinniä. Noin. Ja nyt voidaan ottaa taas re-triggeriä. Tadaa! Noin. Anna ruoreja. Juoppokapu. Mut hemmeti hyvä ponari. Hemmeti hyvä ponari. Ruorit vähän hävis, joo. Vielä on aikaa, vielä on aikaa. 8 rundia. Ei vielä. Perhana. No, mutta onhan se loistava ponari. Melkein 600x kuitenkin. Vielä kerkee, vielä kerkee. Ja vikala maali, no melkein. Hemmeti hyvä, hemmeti hyvä.